Moikka! Tervetuloa lauantai Ready Back to School -tapahtumaan. Siellä pääsee kokeilemaan kaikki erilaisia lajeja. Meidän kanssa pääsee kokeilemaan vähän koriskilsseja. Tässä on meidän tuleva kenttä. Pistetään ne korit pystyyn ja pidetään yhdessä hauskaa. Toivottavasti lauantaina on parempi sää ja ihan varmasti tulee olemaan. Käy ilmoittautumassa ready.fi. Pääset kokeilemaan sun skillsseja meitä vastaan. Niin se on.